Tehdään vertailutesti, eli L-luun vadelmajaffakeksejä vastaan Euroshopperin vadelmajaffakeksejä mandoliinin kylkeen kirjan. Ja nämä Euroshopperit maksaa 1,35 ja nämä L-luun maksaa 2,55. Siinä on puolet. Niin katsotaan, että onko niissä nyt sen verran eroa, että kannattaako maksaa kaksinkertainen hinta näistä sitten. Mä avasin näitä jo valmiiksi tähän, niin ei tarvitse pelleillä sitten. Ton näköinen. Katsotaan. Tässä on niin paskavalo. Tän näköinen, vähän erinäköinen. Aika paljon isompia nuo L-luun. Mutta yhtä isot paketit kuitenkin, molemmissa on 300 grammaa. Maistellaan tätä halpaa ensin. Ei ole mikään kauhean fantastinen. Että ihan semmonen perus OK euron tuote. Vähän kuivaa. Ja semmoista ihan OK. Sitten tää kalliimpi. No on se vaan parempaa. Hirveästi pehmeämpi. Siinä on vähän isompi osa taikinaa, mutta se on paljon parempaa kuin tässä. Ja maistuu enemmän vadelmalta. Tässä on semmoista vadelman makua, tää maistuu vaan joltain muulta, ei tämmöistä makua ole olemassakaan. Tää on ihan hyvä, tää on hyvä. Mä annan tälle 4/5 ja tälle mä annan vaan 2/5. Aika iso on hintaero kuitenkin, mutta kukapa mitään tämmöisiä syö muutenkaan, että 4/5 näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän.